Tervetuloa tänne täyttäen Metallin Backerille. Se on oma vuoroni juuri. Tulen esittämään teille James Hetfield-tyyliin Metallican kappaleen The Unforgiven. Ja koska kuitenkin joku teistä siellä on epäillyt, että osaako se Aholla soittaa kitaraa oikeasti vai ei. Ja näin on. Hieman minä sitä rämpytän sinne päin. Olkaa hyvät. Unforgiven. What I felt, what I know, never shine through what I've shown. Never be, never see, won't seem what might have been. What I felt, what I know, never shine through what I've shown. Never free, never me, so I dub the unforgiven.